tarkka tahti! Veto! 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 Valmistaudutaan 3 minuutin vetoa. Tämä on ne ohitusharjoitus. Minuutti! Viistoista! 10! Veto! Täysillä! Veto! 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 Ei säästellä! Kaikki peli! Veto! Veto! Voimaa! Voimaa! Enemmän! Veto! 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 Mä en oo ikinä käynyt tuolla pitemmin. Tulee niinku tota juopaa pitkin takas. Tuossa on se kivikin saatana. Et sekin täytyis katsoa jos. Jalotella. Joo, mä otan tohon, päästään vähän tohon. Se on aika lumpeinenkin näköjäs tuo. Taas outo seis. Vähän taukoa paikalla. Otetaan vielä 10 veto tuolla starttiharjoituksella. 10 veto starttiharjoituksella. Tarkennus 10 minuuttia. Niin, 10 minuuttia. Ja lähtee laukauksesta.
Elikkä kaikki voimat käyttöön sitten vaan ja vedetään sillä, että airot vääntyy. Katketakin saa. No saa, jos siinä katkee, niin saa. Se on konjakkipullo, jos katkee airo vetäis. Ei, mutta saa joutua ostamaan uuden airo itse. Niin. Eli sitten kun mä sanon pam, niin sitten lähdetään. Pam. Veto! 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 Voimaa! Veto! Veto! Hyvä lähtö oli! Veto! Voimaa! Veto! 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 Eikä lipsutella! Voimaa! Veto! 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 Otetaan vielä yksi starttiharjoitus. Se oli aika hienosti meni se äskenenkin. Mutta siitä on hyvä harjoitella hiukan. Sen verran käydä kipuun. Mikäs? Ei, ei se ole soutu eikä mitään, jos ei vähän. Täällä on kans näköjään. No niin, valmistautukaa! Laukauksesta lähtö! Pauli? Ei ollut vielä. Pam! Veto! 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 Ja soutua! Hyvin lähti jo. Joo.